liukasta. Mun liukkaat kengät. Ei näkään ole kauhean hyvä. Punarintapeukaloinen liito-orava ja ne pitää bongata. Hyvä. Jep. Aikaisemmin ei voi lähteä ennen. Liito-oravalla on vähän pohjassa. Mutta nyt pannaan ne eri kengät, näissä on niin kauhian liukkaat pohjat. Joo, ei näissäkään ole. Siis herran jästä. Tosi liukas. Täältä on katkottu joku puu. Se on varmaan kaatunut tähän. Niin on. Mennään nyt tästä ensin ja katsotaan sitten, että mennäänkö sinne ihan alas. Tää on näin vahvassa jäässä vielä. No on. Tässä on ollut myllykin jo. Siellä on pari vanhaa myllynkiven rissaan tuolla jossakin kohtaa. Ne ei nyt näy, kun on jäätä. On tässä korkeuseroa aika paljon. Se on vaan hirveän kivikkoinen koko tuo reikä. Nuo portaat ei näytä ihan pääsee. On tässä pikkusen sulaa tossa. Joku reippaampi saa mennä eikä. Uskaltaisiko tästä riittää? No ei todella. Lujaa kaiteesta kiinni. No heräty. No toisen jalan sais aina tuohon kuivaan reunaan, Niin. mutta entäs sit kun pitää vaihtaa jalkaa? Ois pitänyt ottaa liukuri mukaan niin kuin Niin, Kyllä tuo kyllä kaide jarruttanut pysäyttää. sitten ennen niin. Sitten tuonne ihan alas pääsee, tuolta menee polku ja portaat tuolta kiertotietä, jos haluaa lähteä sinne. Onhan siellä paremmassa kunnossa, tai siis tämä niinku... Luultavasti samaan kuntoisen. Sanoo. Sen näkee, jos lähtee katsomaan. No sinne nauhoitus alkuun. päällä. On. No niin, hyvä. Nauhoitus. Päästään televisioon. Kannattaa se olla valmiiksi päällä, koska jos sitten sattuu laskemaan tuosta vaikka mäkeä, niin saa hauskamaan Niin, kovaa tulee. materiaalia. Se oli tässä. Joo. Siksi otetaan Mennäänkö tuolla. tosta no? Se ei ole vielä parhaimmillaan. Se on niin. Niin. Se on kovin jäinen. Siellä on upeita pyörteitä ja
kaarteita tuollakin. Ja kesällä tuolla alhaallahan on aivan ihana kostea ilma. Niin tietysti joo. Siinä on ihan eri ilmanala kuin täällä ylhäällä. Se niin, että tuo joki tuossa alhaalla on semmonen, että tää laskee siihen vai lähteekö se joki tästä? Se jatkaa sitten matkaa Se sitten tulee tuonne. tuolta ties mistä kaukaa ja jatkaa matkaansa sitten semmosena kiemuraisena. Se ei tule tuommoisena. tuolta vasemmalta se joki mitenkään, vaan se on tosiaan tästä lähtee. Ei, kun tästä se jatkaa. Joo. Huomaa. Ja tästä menee semmoinen kanjonin kierroslenkkipolku, joka osittain myötäilee sitä joen huomaa. Menee tuonne Tuomilanlahteen laskee. Otin selfieitä, nyt otan teistä. Jep, Jaha, no niin. totta kai. Poseerataan. Taas. Pidä kaiteista kiinni. Niin tosta se menisi sitten ja kääntyy tuolta. Joo, harmi kun on näin jäistä. Eikö No, se näkeminen jäi aika vähin, kun täällä kelitetään.